Niin, tämä on edelleenkin niitä Aaltos-Marian lauluja. Vaarat vaan itselläni, lankeankin nostaisin. Kuka kantais kormani, sinä vain herrani, sinä vain. Lähelläs mua herra vien, minne sitten käykin tie. Turvaisampi elo lie, kun mä vain ollassaan lähelläs. Aurinko kun alenee, elon ilta tummenee. Vahva kätes suojelee ja mun vie kotiin, kotiin. Herrani on heikko näin, johda mua päivittäin. Aina vedä itses päin, aina suo olla mun lähelläs. Aina suo olla mun lähelläs. Käteni tartuthan Jeesukseen. Käteni Herrani tartu perille, taistelun väsynyt heikko on. Läpi myrskysään märämaan nähdessään, käteni tartuthan Jeesukseen. Lähellä Herrani ollusain ilta saa, varjot maan sieluain ahdistaa. Armossas näytä tie Jordanin yli vie, käteni tartuthan Jeesukseen. Viimeisen taistelon yksinäin, ethän mua jättä voi, apuni ystäväin. Voimallas voittasaan taivahan ihmemaan, käteni tartuthan Jeesukseen. Käteni Herrani tartu vie perille,
Begeisterung versöhnet Hecker an. Läppe in Mürzgesen, mehrere Mann, das Sand, Ketten in Dardotan, Jesuksen. Woi man las, woi das san, taivahan, ihme man, Ketten in Dardotan, Jesuksen. Niin, kiitos herra. Ei herra jätä meitä orvoiksi. Kiitos, Lavi. Siunattu on tämä Jeesuksen tie. Varma ja vakaa. Uskovainen ihminen yhdistyy ylkäänsä. Seurakunta on todellinen morsian. Kirjoittelin tässä ylös muutamia ajatuksia ja... Ja todellinen morsian, mitä hän tekee? Toimii ylkänsä nimissä ja ylistää ylkänsä. Näin on karu totuus. Siitä tunnetaan todellisen morsiamen luonteen laatu. Hän on syntynyt uudesti ylhäältä ylkänsä hengessä. Hän on hengessä yhdistynyt ylkänsä. Joka on pelastettu ihminen yksi henki Jumalan kanssa. Hän on myöskin hengessä kastettu, eli saanut henkikasteen, eli uudesti syntynyt. Sen takia hän uskossa saa yhä enemmän Jumalan sanan ravintoa. Muuten hän ei saakaan ihminen Jumalan sanan ravintoa, mutta kuin uskossa. Raamattu sanoi, että uskon kautta me ymmärrämme. Ja ihminen on uudesti syntynyt, kun hän on Jumalan lapsi ja hän on siinä perheessä, missä isä antaa ohjeita sitten. Sillä tavalla me noudatamme sitä sanaa. Emme kaikkea ymmärrä, mutta me uskomme, että isä tietää, mitä hän sanoo. Joku on sanonut, että ei se Jumalan sana on raamattu, kun se on ihmisten kirjoittama. Mutta ystävät, eikö se juuri todista, että se on Jumalan sana? Kun Jeesus sanoi, että te olette minun todistajani. Eihän Jumala voi todistaa, että hänet on pelastettu. Ja että Jumalan sana tuli hänelle, Jumalalle. Sehän on ihan hölmöä. Ihmisen ajattelee nurinpäin tämä asia. Se juuri, että me todistamme, että Jeesus on meidät pelastanut ja mitä hän on tehnyt. Se on juuri sitä Jumalan sanaa, mitä Jumala tarkoittaa meille ihmisille. Täsmälleen. Ihminen on niin nurinkurinen ajatuksessa, ettei hän tätä käsitä. Jo entisaikojen näissä oikeudenkäynneissä niin todistajat piti olla. Se henkilön oma todistus ei merkinnyt mitään, vaan todistajien todistus. Ja Jumalakin, jos koittaa jotakin todistaa itsestä, ei sillä ole merkitystä. Eihän ole saanut syntejäänkään anteeksi. Mutta me tiedämme, mitä Jumala tekee sinulle ja sinulle ja sinulle, kun olemme sen kokeneet. Todistamme sen. Mikä on hänen armonsa ja tekonsa. On ihmeellistä, miten päälailleen ihmiset ajattelevat Jumalan sanankin, merkityksen ja tarkoituksen ja asian. Mutta ilman uskoa on mahdoton olla otollinen, eikä voi ymmärtää. Hän on siis uskovainen, on isässä Jumalassa, ja valtakunnan kanssa perillinen Kristuksen kanssa. Kristuksen kanssa perillinen. Kristus on Jumalan esikoispoika.
että hän olisi esikoinen monien veljien joukossa. Näin sanottaa Raamatussa roomalaiskirje 8. Ja hän on reilu kaveri. Hän antaa sen perintönsä jokaiselle. Mutta siinä on semmoinen ihmeellinen juttu, että se ei vähene siitä, kun hän sitä jakaa. Se on voimallinen ja täydellinen perintö, joka ei vähene. Sitä riittää, niin kuin Jumalan armoakin. Se on ylenpalttinen. Ja se on totuus. Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä sinä ja minä, jotka uskomme. Tänään saamme uskoa synnit anteeksi ikuisen elämän. Eikö näin ole asia? Aamen. Aamen. Kiitos Herralle. Halleluja. Näin on. Tästä me lähdemme liikkeelle ja tässä me elämme joka päivä. Se, joka alistaa Raamatun johonkin muuhun selitykseen, on antikristus. Jokainen erityinen suunta, uskon suuntakin, on niiltä osin antikristillinen, jos se alistaa Raamatun selittämään omaa oppiansa. Jumalan ohjelma on just päinvastainen. Se on Raamattu, on se varsinainen asia, josta on kysymys. Me voidaan puheilla yhtä ja toista, mutta me emme vaadi ketään muuta uskomaan muuhun kuin Raamattuun. Ei omiin oppeihin. Mutta ihmisen vanha Aatami on liitossa antikristuksen kanssa. Tämä luku 666 on sama luku, mikä tulee sanasta perinnäissäännöt. Eli ihminen keksi perinnäissäädön, sitten siitä tulee eri seurat. Sillä tavalla poistetaan Jumalan sana, alistetaan ja yhteys toisiin kristittyihin poistetaan. Tämä on ihan luonnollinen. Ja sitten kun lyödään lukkoon perinnäissääntöohjelma uskon suunnassa, niin se suunta on silloin mennyt harhaan ja pysyy erossa toista kristityistä eikä palaa. Koska se on liian karvas palaa poistaa siitä suunnasta ne perinnässään. Kun aikoinaan mietin tätä omalla kohdalla tätä Jeesuksen seuraamista, niin joku aika sitten uudelleen. Ajattelin, että kyllä se meikäläisillä olisi tämä Tulijärvi varmaan paljon sopivampi paikka tämä vanhan luonnon suhteen. Mutta sitten minä ajattelin, että se on turha epäillä. Jumalalla on suuri pelastusteko ja on väärin, millä tavalla sitä väheksyä. Eli siis Jumalan tahto ei ole, että yksikään hukkuu, vaan että kaikki tulevat autuaksi. Ei ole Jumalan tahto, että yksikään hukku. Niin kuin olen sanonut, niin mulla on semmoinen käsitys, että kaikkien nimet on Kristuksessa kirjoitettu alun perin elämän kirjaan. Ja kaikki ovat alun perin sovitetut ja pelastetut Jeesuksessa. Mutta kaikki eivät sitä hyväksy elämänsä aikana. Ja nytten meidän on hyväksyttävä pelastus, jonka Jumala tarjoaa, niin meidän nimemme pysyy elämän kirjassa, eikä sitä pyyhitä pois. Ja pelastuksen tiehen kuuluu tämä kilvoitus, mistä on ollut kysymys. Kun mietin tätä asiaa, ajattelin, että joo, Tulijärvi nyt olisi kyllä sopiva paikka. Vaan en voi väheksyä uskoa enkä pelastusta Jeesuksessa, missä tapauksessa. Enkä hyväksy epäuskoa, vaan uskon joka tapauksessa Jeesuksen Kristuksen ja hänen antamaansa runsaaseen ylenpalttiseen pelastukseen.
Ja kun sitten nousin ja läksin kävelemään siitä, olin kotona, niin yhtäkkiä tuhannesosa sekunnissa oli semmoisessa tilanteessa. Kahta puolta oli kerubit, kirkkauden kerubit. Niillä oli siivet, no todella valkea väkeä. Olin tiellä ja menossa sitä porttia kohti. Mutta porttia ei vielä näkynyt. Missä lisse siellä edessä päivässä. Ja koin, että olen erittäin hyväksytty. Erittäin hyväksytty. Varmasti ja vahvasti. Koin ylenpalttista hyvyyttä omalla kohdallani. Ja voimakasta työntövoimaa eteenpäin. Ja ne hyvät teot, mitä Jumala on saanut tehdä, kaikenlaiset, ja varsinkin puiston kokoukset oli siinä yhteydessä, tuli aivan kuin perässä, takana, työntämässä. Raamattu sanoi, että heidän tekonsa seuraavat heitä, sillä ne ovat Jumalassa tehneet. Tämä Jumalan työ, armoitus, armahdus, Jumalan hyvyys, se vetää meitä ja työntää ja ympäröi. Arvelin, missä maailmassa on tämmöinen seurakunta sitten, arvelin jäljestäpäin, missä kokee tämmöistä hyväksyntää, tämmöistä Jumalan voimaa ja läsnäoloa. Se on harvinaista. Mutta siinä me elämme. Siinä me elämme, liikumme ja vaellamme. Uskon kautta Jeesuksen. Hän kunnioittaa uskoa. Sinä pidät kiinni siitä uskosta, jonka Herra sinulle antoi. Ja hän kunnioittaa sitä. Ja hän halusi todistaa sen minulle, että minkälaista se on Herran edessä tämä elämä ja vaellus kristittynä. Me vaellamme porttia kohti. Emme vielä ole siellä. Mutta se vaellus on toisenlaista kuin miltä se näyttää täällä maailmassa. Se on Jumalan edessä suuri asia ja hän iloitsee siitä. Siihen enkelitkin halajavat katsahtaa. Se on hieno asia. Jumalan viisaus tulee seurakunnan kautta. Minne se tulee? Taivaallisten hallitusten ja valtojen tietoon. On se vaan ihmeellistä täällä maan päälläkin seurakunnan kautta. Taivaallisten hallitusten ja valtojen tietoon tulee Jumalan viisaus, jota ei tämän maailman ole tuntenut. Kiitos siitä Herralle. Siitä me kiitämme ja ylistämme Herra, että vaikka ihmistä tuntuisi, että kyllä Tulijärvi on hänelle parempi paikka, niin me emme sitä usko, koska Herra on meidät kutsunut, valinnut ja pelastanut ja hän on tahtonut, hän tahtoo osoittaa, että miten vahva on hänen antamansa pelastus sinun kohdallasi. Paavali oli se ensimmäinen suurin syntisraukka, joka sai tämän asian kokea ja siinä suurimman syntisraukan kohdalla se tuli niin todistetuksi, jotta meillä ei ole mitään epäilyksen aihetta kenelläkään tässä asiassa. Ja voi aivan reilusti kutsua ihmisiä tälle tielle. Käypikö tässä vielä yksi pieni laulu? Tässä on tämä laulu, täällä kuljen niin kuin vieras muukalainen. Koitan sorvata tähän. Pikkasen koitan sorvata tähän muutamia toisiakin sanoja. Kuljen niin kuin vieras muukalainen päällä maan.
man virran on mun kotimani vaan. Taivaan kirkkauden ja loiston kerran hengessä mä näin, häipyi maasen kauneuskin mielestäin. Taivaan matkalainen huomathan niin monta kertaa saa, kuinka muukalaisuus maailmasta kauas eroittaa. Vaan ken hengessään on nähnyt Herran Jerusalemin, ymmärtää voi kaipuun taivaan kotiin. Herran uskon matkalaiset ystäviksi valitsin, maksakoon se mitä vain mä tahdon taivaan kotiin. Maahan vieraaseen en jäädä voi, on kaipuu rinnassain, olen maailmassa muukalainen vain. Maata kuinka kaunis olisi kukkaverhossaan, Herran luona ihan ampi on kuin täällä konsanaan. Siksi kaipaan sinne aina taivaan loiston autuuteen, kevään maahan ihmeelliseen iäiseen. Herran uskon matkamiehet ystäviksi valitsin, maksakoon se mitä vain mä tahdon taivaan kotiin. Maahan vieraaseen en jäädä voi, on kaipuu rinnassain, olen maailmassa muukalainen vain.